Nimeni Riitta ja minä olen 84-vuotias. Ihan varma alkoiko se vuonna 2020 vai jo aikaisemmin, mutta minun olisi pitänyt tarkistaa almanakaista, mutta minä unohdin sen. Tomi 85 vuotta ja vaimon mukaan 3 vuotta. 3 vuotta. Lähiömuisti vähän heikkelee. Siitä tuli mulle kotiin ilmoitus ja minä ajattelin, että minäpäs lähden kokeilemaan. Mähän olen käynyt koko, sanotaan vuodesta 60 lähtien kosmetologilla jatkuvasti, mutta se on ollut semmoinen 2 kertaa, korkeintaan 3 kertaa vuodessa. Mutta kumminkin on hoitanut ihoa, mutta se on ollut vähän semmoista ja tämmöistä. Just. Ja täältä tuli sitten se ilmoitus ja minä tulin käymään ja sitten mä ajattelin, että no minäpä kokeilen. Ja sitten minä jäin. Mä sanoisin semmoisen, että se mieli tekee sen hoidon niin hyvin, että mä välillä Se on täyttänyt täysin. Minä siis tulin ilman mitään ennakko-odotuksia ja ne on siis täyttänyt yli mun odotukset siihen, mitä mä oon aikaisemmin saanut hoitoja. Minä olen tavannut vanhoja tuttuja, joita en ole pitkän, siis mähän olen ollut yli 20 eläkkeellä. Joo. Ja olen tavannut näitä muutaman vanhan työtoverin, niin ne on sitten kaikki sanoneet, hei, miten sä oot pystynyt pitämään itseäsi tuossa kunnossa? Että sinulla kun ei ole edes ryppyjä, onhan mulla ryppyjä, mutta ei ole siis sillä tavalla. No, se on se mielin tyyli tehdä työtä. Joo. Eli kosmetologin tyyli, miten niin, hän tekee oman hän tekee, siis siinä tuntee olevansa ammattilaisen käsissä.